Mut niitä tuli 3, eli yksi puolitoista joukkuetta. Missä Vastapuolet. Yksi downi. Heikko siinä kulmalla. Hyvä. Yhden mä tapoin siihen. ei oo, talon sisällä ei ollut ääni, vaan ulkopuolella. Hiipi. Ei tossa se on ihan mun enää eessä. Makas mahaa. Älä mi äijän! Ei sinne. Sys! Pelaaji! Täällä suunnassa. Täällä ylhäällä jossain. Okei. Ne ampuu raketteja tuolla. Joo. Joo. Siellä. Rockissa. Hän puskee eteenpäin. Nyt menen vasemmalta. Minut downattiin josta. Oh! Mahtava Team Vipe. Arvaa miksi kuoli. No. Ei suostu. Ei siellä on bussi edessä. Joo. Laitaanko kiinni? Ei, ne menee kompsasta toi. Me otetaan toi kompsa. Valmiina 3, 2, 1. Joo. Ulos. Yläkerrassa saat olla. Knokki yläkerta. Hyvä. Finished. Mopo. Jep, sen kaveri oli jos. Me vedän pari. Tuo tähän väliin. Joo, mä heitän pörstejä. Jos sieltä nyt on ympärillä muitakin, että nyt pitää varoa. Smoke lensi johonkin. Tuolla on smoke pelaajia. Tulee openilla, ton puun takana tossa keltaisella. Joo. Finishasin sen kaverin, se on ton puun takana siinä keltaisella. Mä en pysty olemaan. Se menee vasemmalle, menee vasemmalle. Tuos puskas! Kuoli. Hyvä. Ne on edelleen ne näädät siellä sun markkerin luona. Juni jo. Nappi. Mulla on pisteessä. Ei mulla. Mennään tästä tonne. Otetaan tot mettää haltuun. Kato, ne oli vihollisia se, nimittäin tuolla menee äijä. Osuin kerran. Knokkasin tonne vuorelle. Joo. Ne nimittäin tähtäili toisiaan siellä, ne ei suomannut minua. Ton kiven takan keltaisella. Keltainen. It's about time, Rocket. am I right? Keltaisella knokattu. Lähetään tulee toi zone. Jep. Otetaan täältä vasurista vauhti. Ja sit mennään tohon pitkille. Mun on mentävä melkein suoraan.
varmasti. Jep. Siinä ihan ees, siinä! Tuolla on kaveri, tuolla on kaveri! Kumpaakin osuun ihan